Eli tämä tutkimus on oikeastaan jatkoa sille kevään tutkimukselle, joka tehtiin DigiKillan yhteistyöllä. Siitä saatiin niin mielenkiintoisia tuloksia, että OKM pyysi kesällä, että voitaisiko tehdä jatkoselvitystä myöskin tukemaan OKM myöskin omia tulevia päätöksiä ja toimintoja liittyen tutoropettajiin ja yleensä tämmöisen poikkeustila- ja opetuskäytäntöön ja myöskin lainsäädäntöön. Niinpä tämä selvitys sitten tehtiin tuossa. Ja tämän on tehnyt tuo TRIMMI, eli Tampereen yliopiston TRIM-tutkimuskeskus ja Suomen e-oppimiskeskus. Ja selvityksen keskeiset tekijät on ollut tuo Eerika, joka kohta pääsee ääneen, ja Honkosen Kai sieltä e-oppimiskeskukselta ja Huorion Jaakko tuolta opetushallituksesta kautta TRIMMistä. Mutta pidemmittä puheita, kun aikaa on vähän, niin jatketaan eteenpäin ja mä siirrän luurin tuonne Eerikalle. Että ole hyvä ja sano sitten, kun vaihdan slaidia. Okei, joo. Tervehdys vaan täältä Tampereelta. Mä en valitettavasti en päässyt olemaan aikaisemmin tässä mukana, mutta koitan nyt päästä jollain lailla fiilikseen. Teillä on ilmeisesti ollut hyvä sessio siellä. Joo, eli tässä on nyt muutama slaidi. Kokosin tästä meidän selvityksestä vähän taustoja. Eli tähän syksyn kyselyyn saatiin 341 vastaajaa, mikä oli ihan mukavasti, kun ajattelee, minkälainen syksy on ollut kuitenkin joka puolella. Ja saatiin sekä suomen että ruotsinkielisiä vastaajia. Ja tässä slaidissa nyt näkyy sitten vähän näitä taustatietoja, eli kolme aluetta oli nyt vähän ehkä yliedustettuna, mutta esimerkiksi Ahvenanmaalta, jossa vasta on aloitettu tutor-toiminta, niin sieltäkin saatiin muutama vastaaja, mikä oli mun mielestä ihan kiva lisä tähän, ja olisi kiva, jos niin kuin, tai itse henkilökohtaisesti ainakin olisi, pitäisin ajatuksesta, että heitä myöskin kuultaisiin ja olisi mukana näissä kuvioissa. Ja suurin osahan näistä vastaajista on ollut jo pidempään mukana, mutta sitten oli myöskin näitä alle vuoden mukana olleita jonkun verran, jotka tietysti eivät sitten välttämättä pystyneet vastaamaan ihan näihin kaikkiin kysymyksiin, jotka liittyivät siihen viime kevääseen. Sitten tuossa näkyy tämä tutor-tehtävien luonne, eli siellä on niin kuin suurin osa, niin kuin näkyy tuosta kuviosta alhaalla oikealla, niin toimii niin kuin digituutorina ja saattaa olla sitten tämmöinen sekä että rooli, että on myöskin pedatuutorina. Laitan vaan sitten eteenpäin Jarmo sieltä. No me kysyttiin sitten vähän, että minkälaisia suunnitelmia, tai ylipäänsä, että onko heillä kouluissa on ollut suunnitelmia niin kuin tällaisen poikkeustilanteen varalta. Ja tässä nyt näkyy, että suurimmalla osalla on ollut. Että joko se on ollut niin kuin jo sieltä keväältä ja sitä on päivitetty, tai sitten on tehty syksyllä suunnitelmat, mikä on ollut tietysti hyvä, kun on nyt sitten taas nähty tämä kevät, että niitä on varmaan monessa paikassa tarvittu. Mutta sitten se, mikä oli kuitenkin mielenkiintoista, niin siis viime syksynä oli vielä lähes 10% vastaajista, jotka kertoi, että ei heillä ole minkäänlaista suunnitelmaa tehtynä niin kuin kunnan tasolla. Sitten tuossa on vähän nyt koottu niitä, että minkä tyyppisiin asioihin on niissä suunnitelmissa ja ohjeistuksissa kiinnitetty huomiota. Eli laitteet tietysti on sellainen, mikä varmaan on joka paikassa ollut tärkeä sit katsoa, että jos tulee vastaava tilanne, niin että kaikille oppilaille löytyy tavalla tai toisella niitä laitteita. Ja sitten se, mikä tuli noissa avoimissa vastauksissa muutamissa esille, niin on myöskin siellä lähiopetuksessa ylläpidetty näitä taitoja. Eli ei ole niin kuin siirrytty tavallaan siihen vanhaan normaaliin, vaan että on myöskin näitä ohjelmistoja ja erilaisia etätapoja pidetty yllä, että sitten ne pysyy niin kuin hanskassa. Ja oikeastaan siinä sä voit laittaa seuraavaan sitten eteenpäin. No sitten me kysyttiin ihan näin, että mitenkä on niin kuin siellä keväällä tämä etäopetus onnistunut eri oppiaineissa, ja tässä nyt näkyy, ne on nyt tässä niin kuin ikään kuin paremmuusjärjestyksessä ainakin suurin piirtein. Eli lukuaineissa tutor-opettajien mielestä on niin kuin parhaiten onnistuttu. Siellä on matikka ja äidinkieli kärjessä ja biologia, maantieto, ympäristöoppi. Nämä oli nyt vähän ryhmitelty tällä ehkä mielivaltaisesti, mutta ettei tule niin pitkää listaa sit vastaajille. Ja sitten taas tuolla häntäpäässä on sit näitä
näitä taito- ja taideaineita, joista käsityö on nyt koettu, että se on ollut hankalinta opettaa siellä. Ja sitten taas kotitalous on tuolla niin kuin ensimmäisten joukossa, ja mitä mä oon itse Facebookista nähnyt, niin aika monet vanhemmat on ollut tyytyväisiä etäopetusaikana siihen, että on ollut niin kuin lapset kotitaloutta tehneet etäopetuksessa, että siellä on kaikenlaisia pullia leivottu sitten, että se ehkä näkyy tässäkin. Ja se mikä sitten oli mielenkiintoista, että jossain muissa selvityksissä, olikohan se nyt sitten, nyt mä en ehtinyt sitä tarkistaa, meidän raportista sen löytää, mutta olisiko se ollut Turun yliopiston vai Tampereen tekemässä, Tampereen ja Helsingin selvityksessä, niin oppilaat taas oli sitä mieltä, että matematiikka oli niin kuin vaikeimpia. Eli tässä näkyy sitten varmaan se kokemus just, että tutoropettajat katsoo sitä enemmän niin kuin opettamisen näkökulmasta ja sitten oppilaat sitä, että kuinka helppo on pysyä mukana sitten siellä. Sitten vaan eteenpäin. No, lyhyt kommentti tähän vaan, että tähän jossain määrin voi käyttää siellä kunnissa esimerkiksi kollegoiden kanssa ja tutoreiden kanssa keskustelun siitä, että missä sitten isoimpia oppimisvajeita on syntynyt tässä etäopetuksen aikana. No. Sitten tästä toimintaympäristöstä, mihinkä tosiaan niin kun on jouduttu varautuunkin sitten, niin tässä pyydettiin niin kun näitä tutoreita arvioimaan ihan 10% tarkkuudella, että kuinka monella oppilaista ja kuinka monella sitten toisessa kysymyksessä opettajista on koulun laitekäytössä. Ja tämä oli sikäli vähän hankala kysymys sitten niin kun esittää, että miten tämä nyt näytetään, jotta se olisi selkeä. Mutta tässä on nyt sitten vähän luokiteltu uudestaan näitä. Mutta tuosta kuviosta nyt sen kuitenkin näkee, että tähän 1:1 laitekantaan näyttäisi vielä olevan vähän matkaa, että tuolla on niin kun oppilaiden tabletit, oppilaiden kannettavat, niin siellä niin kuin kärkipäässä on nämä 10% tai sitten 20-40% oppilaista, joille on niin kuin koulun taholta valmiina laitteet. Opettajien kohdalta on sitten vähän paremmin, mutta sielläkin esimerkiksi nämä älypuhelimet, niin 45% on vastannut, että 10% opettajista on työnantajan toimesta älypuhelin. Ja kun ajattelee tätä, mitä se etäopetus sitten tai muutkin poikkeustilanteet on, niin kyllähän se jotenkin tuntuu tänä päivänä, että se älypuhelin olisi aika ehdoton opettajilla ja nimenomaan, että ei tarvitse käyttää sitä omaa henkilökohtaista puhelinta ja antaa sitä numeroa sitten kaikille vanhemmille esimerkiksi. No siitä avoimissa vastauksissa kerrottiin, että on hankittu jonkun verran laitteita lisää. Ja kuitenkin sillä lailla, että on, niin kun, ja tämä tuli haastatteluissakin sitten esille, että koitettu pysyä siinä, tai on pakkokin pysyä siinä budjetin sallimissa rajoissa. Jonkun verran hankittu näitä puhelimia opettajille lisää, ja sitten on lähinnä sovelluksia päivitetty ja yhdenmukaistettu. Mutta mitään hirveän isoja asioita ei ole välttämättä tehty. Ja sitten niissä kunnissa, missä oli jo etukäteen esimerkiksi tämä laitekanta 1:1, niin se on ollut hyvin pientä sitten taas se, mitä on tarvinnut tehdä tämän etäopetuksen takia, että on ehkä hankittu jotain tämmöisiä mikkejä lisää tai muuta pientä konferenssimikkejä tai vastaavaa. Sitten eteenpäin. No sitten koulun toimintakulttuurissa olevia muutoksia. Täytyy sanoa, että nyt mä en itsekään näe kunnolla, mitä tuossa lukee. Näetteköhän te paremmin? Täytyy varmaan suurentaa tämä näin, että mä puhun ihan höpöjä. Eli tässä on nyt sitten ollut tällaisia täysin samaa mieltä, täysin eri mieltä asteikolla, että mitenkä se on niin kuin näkynyt tämän etäopetuksen jälkeen, mitä siellä on tapahtunut kouluissa, niin selkeästi enemmän keskusteltu tästä digipedagogiikasta, mikä on varmasti niin kuin teidänkin kuulijoiden kannalta niin kuin hyvä asia, kuulostaa hyvältä. Lisätty merkittävästi näiden oppimateriaalien käyttöä, siinäkin on niin kuin yli puolet vastanneet, että on niin kuin vähintään jokseenkin samaa mieltä. Ja sitten tämä materiaalien jakaminen, siihen on niin kuin panostettu, sekin on tuolla puolen paikkeilla. Ja myöskin näiden digitaalisten oppimisympäristöjen käyttöä on lisätty. Ja sitten tuossa on pari tällaista vähän niin kuin tähän tutor-toimintaan ehkä liittyvää vielä, että on kysytty, että
tai tämmöinen väittämä, että yhdessä tekemisen kulttuuri on vahvistunut, niin tässä on ihan mielenkiintoinen, että näitä täysin samaa mieltä vastauksia on kuitenkin aika vähän. Eli tässä nyt voi ajatella, että vaikka sitten periaatteessa on hyvin positiivinen vastaus, niin kuitenkin tämä etäjakso ei välttämättä ole sitä parasta niin kuin yhdessä tekemisen aikaa. Että se ehkä näkyy tässä. Mutta toisaalta sitten tuutoreiden toiminta on koettu niin kuin entistä tärkeämmäksi. Laitan vaan eteenpäin. Sitten. Joo, no sitten on näitä toimenpidesuosituksia. Tämä oli siis tosi tämmöinen lyhyt. Mä koitin muutaman kuvion vaan tähän valkata, että kannattaa oikeasti käydä katsomaan sitä raporttia. Se on tuolla lopussa se linkki. Mutta sitten näiden tulosten perusteella niin muutamia tällaisia asioita. Niin ensinnäkin tämä tutor-toiminnan vakiinnuttaminen, mistä on ollut puhetta jo monessa yhteydessä ja varmasti tälläkin porukalla on siitä puhuttu. Eli se olisi syytä saada jollain tapaa niin kuin vakiinnutettua, koska se on nyt ihan selkeästi osoittanut niin kuin sen arvonsa tässä etähässäkässä ja koronan aikana. Ja sitten siihen liittyen vähän, niin tämä tuutoreiden osaaminen ja koulutus, niin me mietittiin jopa sitä, että pitäisikö olla ihan tällainen niin kuin vakiinnutettu koulutusohjelma jossakin tuutor-opettajille, koska he ovat kuitenkin niin kuin siellä koulussa ihan tämmöisiä oman alansa asiantuntijoita, joiden täytyy myöskin pysyä koko ajan niin kuin kärryillä asioista. Ja no sitten tämä laitekysymys tietysti jälleen kerran, niin kuin ollaan aikaisemmissakin meidän digiajan peruskouluraporteissa esimerkiksi tuotu esille, niin siihen tietysti pitäisi pyrkiä, että jotta niin kuin nämä mahdollisuudet oppilaalle hankkia ne nyky- ja tulevassa varsinkin yhteiskunnassa tarvittavat taidot, niin pitäisi olla ne omat laitteet. Ja liittyy myös tähän monilukutaitoon. No sitten verkostot, niiden ylläpitäminen ja lisääminen, se näkyy hyvin selvästi myöskin näissä vastauksissa ja varsinkin näissä avoimissa vastauksissa, että ne on todella tärkeitä tälle tutor-porukalle, opettajille ja myöskin koordinaattoreille. Eli esimerkiksi tämä koordinaattoreiden tavallaan taksen tutor-toiminnan koordinoinnin, mitenkä sen sanoisi, että sitä pitää niin kuin jollakin tavalla fasilitoida, eli siihenhän on nyt ollut niin kuin rahoitustakin erityisesti siihen, mutta että mikään verkosto ei välttämättä, paitsi ehkä digikiltaverkosto, niin toimisi sillai itsekseen, että kyllä se tarvii aina jotakin semmoista niin kuin kannustusta ja muuta. No sitten jakamisen kulttuuri, edelleenkin sen levittäminen ja vahvistaminen, sitä suositellaan ja esimerkiksi nämä avoimet oppimateriaalit, niin niiden käyttöön niin kuin rohkaiseminen, koska se on taas sitten semmoinen, että jos tulee tilanne, jossa joudutaan etäopetukseen vaikka koko kunta tai edes pari koulua, niin on hyvä, jos löytyy joku semmoinen pankki, mistä voidaan sitten helposti saada oppimateriaalia myös siihen tarkoitukseen, eli myöskin niille opettajille, jotka sitten ei ole ehkä niin paljon etänä opettaneet. Ja sitten tuossa on viimeisenä tämä tiimiopettamisen kannustaminen, mistä paljon kyllä jo puhutaankin, mutta ehkä vielä enemmän niin tässä tämmöisessä tilanteessa hybridiopetuksessa kautta etäopetuksessa, niin olisi hyvä, jos olisi tällaisia valmiuksia jo olemassa. Että siellä voisi olla vaikka sitten erityisopettajan mukana koulunkäynnin avustajia tai näitä ohjaajia ja sitten vaikka rinnakkaisluokan opettajia. Eli tämmöisiä nyt sitten tällä nopeasti koosteena tästä raportista, ja tuossa on tuo linkki, ja en tiedä, laittakohan Niina sinne sen myöskin chattiin sit suoraan sen linkin. Löytyy sieltä myös, kyllä. Joo, eli tässä nyt sitten kysyä voi toki, jos vielä jaksatte, että olette koko aamun olleet jo linjoilla. Kiitos. Kiitoksia.